Hei ja mahtavaa, että oot messissä. Tänään pureudutaan yhteen todella isoon aiheeseen, tulevaisuuteen. Käydään läpi niitä avainajatuksia, jotka pohjautuu luentoon 45, nimeltään Tulevaisuuden näkymät. Eli mihin me oikein ollaan menossa ja mitkä voimat muovaa meidän huomista. No niin, sukelletaan sisään. Ja lähdetään liikkeelle heti sillä kaikista suurimmalla kysymyksellä, joka on varmasti pyörinyt jokaisen mielessä jossain vaiheessa. Onko meillä edessä joku paratiisimainen utopia vai ihan painajaismainen dystopia? Tämä kysymys asettaa tavallaan näyttämön kaikelle, mitä me tullaan tänään katsomaan. Vastaus ei todellakaan ole yksinkertainen, mutta se matka kohti sitä vastausta se on äärimmäisen tärkeä. Jotta tässä laajassa kokonaisuudessa pysytään kärryillä, ollaan jaettu tämä setti 5 selkeään osaan. Eli ensin me määritellään, että mitä me ylipäätään tarkoitetaan tulevaisuudella, sitten hypätään teknologian ja yhteiskunnan mullistuksiin, kurkistetaan meidän planeetan kohtaloon ja lopuksi mietitään, että miten me itse voitaisiin vaikuttaa tulevaan. Okei, ensimmäinen osa. Mitä tulevaisuus oikein on? Ennen kuin me voidaan katsoa yhtään eteenpäin, meidän täytyy ymmärtää, miten me ylipäätään lähestytään koko käsitettä. Se ei nimittäin ole mitään passiivista odottelua, vaan se on aktiivista tutkimista ja, mikä tärkeintä, rakentamista. Ja tässä keskiöön nousee futurologia, eli tulevaisuuden tutkimus. Tämä ei siis ole mitään kristallipallosta ennustamista, vaan ihan systemaattista ja tieteellistä työtä. Siinä kartoitetaan erilaisia mahdollisia polkuja. Ja se kaikista keskeisin ajatus on tämä. Tulevaisuuksia on monia, ja just meidän valinnat tänään määrittää sen, mikä niistä lopulta toteutuu. No niin, siirrytään eteenpäin ja katsotaan, mikä on ehkä se suurin yksittäinen voima, joka muovaa meidän tulevaisuutta. Totta kai, teknologia. Tekoäly ja automaatio. Ne ei voi ole enää mitään skifiä, ne on jo täällä ja ne on muuttamassa ihan kaiken. Tämä suora vertailu on aika pysähtävä, eikä? Meidän aivot on biologinen ihme, totta kai, mutta niillä on rajansa. Tulevaisuuden tekoälyn kapasiteetti sen sijaan, se kasvaa eksponentiaalisesti. Ja tämä ei tarkoita vain nopeampia laskutoimituksia, vaan ihan täysin uudenlaisen älykkyyden syntyä. Ja jos tarvitset jonkun konkreettisen luvun, jotta ymmärrät tämän muutoksen vauhdin, niin tässä se on. 100 000-kertainen kasvu. Pysähdy hetkeksi miettimään. Kuvittele mikä tahansa työkalu ja tee siitä 100 000 kertaa tehokkaampi alle 20 vuodessa. Just sellaisen harppauksen äärellä me nyt ollaan. Okei, mutta mitä tämä kaikki sitten ihan oikeasti tarkoittaa sun työpäivälle? No, rutiinitehtävät katoaa, mutta tilalle tulee uutta. Tekoälystä tulee sun luova kumppani, joka auttaa sua ideoinnissa ja ongelmanratkaisussa. Ja tämä korostaa sitä, että meidän on pakko keskittyä niihin taitoihin, joita kone ei voi korvata. Luovuus, kriittinen ajattelu, tunneäly. Ne on tulevaisuuden todellisia supervoimia. Mutta teknologia on aina vaan työkalu. Miten sen käyttö sitten muuttaa meidän yhteiskuntaa? Seuraavaksi me katsotaan, miten meidän tavat elää ja työskennellä on mullistumassa. Ja tämä muutos on paljon syvempi kuin vain jotkut uudet laitteet. Tämä lainaus tuolta luennolta kiteyttää kaiken. Se jäykkä, teollisesta ajasta periytyvä 9-5 malli on yksinkertaisesti väistymässä. Sen tilalle nousee kulttuuri, jossa arvostetaan joustavuutta, yhteistyötä ja sitä, että työllä on oikeasti joku merkitys. Ja tämä ei ole pelkkää fiilistelyä, vaan se näkyy datassa. Tämä kaavio ennustaa, miten työvoiman rakenne muuttuu. Eli tuo korkein palkki, perinteinen kokoaikatyö, sen osuuden ennustetaan laskevan ihan merkittävästi. Ja samaan aikaan noin 2 muuta, jotka edustaa freelance- ja keikkataloutta sekä useista projekteista koostuvia portfoliouria, ne kasvaa tosi voimakkaasti. Töitä tehdään siis tulevaisuudessa monella eri tavalla. Tämän muutoksen myötä myös meidän fyysiset tilat muuttuu. Syntyy niin sanottuja kolmansia tiloja, siis paikkoja, jotka ei ole koti eikä perinteinen toimisto. Ne on paljon enemmän kuin vain jotain etätyöpisteitä. Ne on eläväisiä, yhteisöllisiä keskuksia, joista voi löytyä työtilojen lisäksi vaikka kirjasto, kuntosali tai lastenhoitopalveluita. Ne sekoittaa työn ja vapaa-ajan ihan uudella tavalla. Kaiken tämän teknologisen ja yhteiskunnallisen myllerryksen taustalla on kuitenkin se meidän suurin haaste ja samalla meidän suurin mahdollisuus, meidän planeetan tulevaisuus. Ilmastonmuutos ja kestävyyskriisi, ne määrittelee ne ehdot, joiden puitteissa meidän tulevaisuus rakennetaan. Tässä näkyy se tieteeseen perustuva todella kiireellinen aikataulu. Ja nämä ei ole mitään suosituksia tai toiveita, vaan ne on ihan kriittisiä virstanpylväitä meidän selviytymisen kannalta. Meillä on alle vuosikymmenen aikaa puolittaa päästöt ja saavuttaa nettonolla vuosisadan puoliväliin mennessä. Aikaa ei ole hukattavaksi,
Mutta tässä on myös toivoa. Tämä kaavio havainnollistaa ihan loistavasti, miltä se kestävän tulevaisuuden energiapaletti voisi näyttää. Uusiutuvat, kuten aurinko ja tuuli, nousee ihan dominoivaan asemaan, ja se mahdollistaa sen, että me päästään irti fossiilisista polttoaineista. No, miten sinne sitten päästään? Luento piirtää meille 4 kohdan polun. Se vaatii ihan kaikkea. Kansainvälistä yhteistyötä, massiivisia investointia uuteen teknologiaan, siirtymistä kiertotalouteen ja kyllä, lopulta myös meidän jokaisen omien kulutustottumusten muuttamista. Ja tämä johdattaa meidät meidän viimeiseen osioon. Me ollaan nyt katseltu tulevaisuuden visioita, mutta kaikista tärkein juttu on ymmärtää, että me emme ole vain matkustajia tällä matkalla. Me olemme sen rakentajia. Eli, jos tästä pitäisi tiivistää se kaikista keskeisin pointti, se on tämä. Tulevaisuus ei ole jotain, mitä meille tapahtuu, vaan se on jotain, mitä me teemme. Teknologia itsessään on neutraali, meidän arvot määrittää, käytetäänkö sitä hyvään vai huonoon. Ja meidän suurin voimavara tässä kaikessa on se, että me toimitaan yhdessä. Haluan jättää sut tämän viimeisen ajatuksen kanssa. Tulevaisuuden tarina on kesken, ja jokainen meistä pitelee kynää.